Joo, tänään tosiaan ollaan oltu tällä Saimaan rannalla ja toimiteltiin tommonen iso lasipaviljonki asiakkaalle. Isolla nosturilla ja 160-tonninen nosturi ja 48 metrin päähän 3,5 tonnia painava tuote nostettiin. Tää on 355 kertaa 7 metriä. Paljon lisää varusteita, tumma tarkkikatto, sadevesijärjestelmä eli kourut, syöksytorvet. Tietysti lukitukset niin kuin aiheeseen kuuluu. Kaikki lasit liukuu ympäriinsä. Yhtä kiinteitä seinää ei ole. Tässä on lehtikuusilattia, mikä rautaoksidilla on käsitelty muutama viikko annettu sen auringossa olla. Ja sähköistys siihen on tehty myös. Uppona kaikki. Lattiassa on ympäriinsä lisäpistorasiat ja sitten siinä on myös asiakas halusi, että laitetaan verhotanko siihen ja saa tuonne yksityisyyden suojaa. Tää on nyt sitä vaille, että sähkömies käy tuohon ylös, missä näkyy nuo liittymäpäät niin liittämässä 3x16 amperin syöttökaapeli. Sitten ei muuta kuin nauttia.